Tiedätkö, mitä sun lomasta on kysytty usein? Miksi täällä Espanjassa ei järjestää tarjouskauppaa? Nyt minulla on tarjota teille tarjouskauppana oikea mansikkapaikka. Tämä meidän tarjouskauppakohde sijaitsee Los Pacosin alaosassa. Kaksi makuuhuonetta, kylpyhuone, olohuone, keittiö. Itse tämä taloyhtiö on koko Los Pacosin uusimpia taloja. Tämä sopii mainiosti ihan perheelle kodiksi tai myös sijoittajalle. Ja sijoittajalle meillä on tarjota tähän valmis varausjärjestelmä kaupan mukana. Ja tarjouksen jättäminen on helppoa. Käy rekisteröimässä itsesi meidän sivuillemme, jätä tarjous, minimikorotus on 1 000 euroa ja myyjällä on 72 tuntia aika hyväksyä tai hylätä tarjouksesi.